Joo, tota niin, pyytäisin meidän avustajia tänne eteen. Ja mulla on teille nimikyyti, koska te olette varmaankin tunnettuja, mistä näillä ei välttämättä ole. Ensimmäinen kysymys istunnossa oli tämä, mitä EU tekee veroparatiisien sulkemiseksi. Niin silloin komission puheenjohtaja Barroso vastasi aivan oikein, että Euroopan unionilla ei ole toimivaltaa veroparatiisi asiassa, koska jäsenmaat ei ole antanut unionille toimivaltaa. Ja se oli totta. Nyt kun asiasta on paljon puhuttu ja myös Suomen valtiovarainministeri Urpilainen on pitänyt tämän voimakkaasti esillä, niin sinne poliittisen tahdon ilmapiiri. Tämä on minusta mielenkiintoista, kun ei tarvitse muuttaa mitään perussopimuksia tai muuta, niin poliittinen tahdon ilmapiiri on nyt veroparatiisien moraalittomuutta ja sulkemisen puolesta. Ja nyt on jo tapahtunut niin, että esimerkiksi Luxemburg ja Belgia ovat vähän rauttaneet pankkien salaisuuden verhoa ja G20 on asiasta käyty keskustelu. Siihen tarvitaan globaaleja ratkaisuja, mutta Euroopan unioni voi olla se keihän kärki. Siinä edetään ja mä oon huomannut, että Urpilainen jäänyt periksi. Tässä oli Sirpa, sitten oli Hanna sitten. Niin... Mä olin oma puolueeni pääneuvottelijana tuossa komission veronkiertoraportissa. Ja itse asiassa meillä on hyvin yksinkertainen alle 10 kohdan ohjelma, jota komissio esitti ja parlamentista velomalta osaltaan täydellisiä. Meillä oli aika laaja yksimielisyys eri poliittisissa ryhmissä, mitä me tarvitsemme. Ja ensimmäinen kohta on eurooppalainen verotietokanta. Eli samalla tapaa kuin meillä on henkilörekisterinumero tai verorekisterinumero, niin se on yhdistettynä Euroopassa. Kohta 2, automaattinen tietojen siirto. Se tarkoittaa, että jos tienaan parlamentaarikkona, minulla on osakesäästöä tai vaan yrittää tai mitä tahansa, niin ne tiedot tupsattaa aina velottajalle, niin kuin ne kotimaassa jo tällä hetkellä siellä. Ja kaikkien pääomatulojen tulomuuttojen osalta. 3, pakollinen yhteistyö jäsenvaltioiden velottajien kesken. Koska täällä hoidetaan aika iso osa tämmöistä pienempää, mutta ne isot on nyt aika monimutkaisia ja hyvin suunniteltuja. Niin pitäisi olla tämmöinen automaattinen ilmoitusvelvollisuus, kun epäillään tai nähdään myös sinne toiseen jäsenmaahan. Sen jälkeen tarvittaisiin
EU-lainsäädäntö ja veroparatiisimääritelmä, se on olemassa OECD:ssä ja se löytyy noista papereista, jos teitä kiinnostaa. Ja tota, sitten, koska tämä on hyväksytty määritelmä. Ja sen määritelmän pohjalla ne yritykset, esimerkiksi pankit, menettäisiin toimilupansa, jos ne on osan toiminnasta organisoitu Suomen Nordea, esimerkiksi huonoilla veroparatiisien kautta. Ja viidenneksi, en kaikkia toimia luottele, mutta tässä on nämä isommat ja tärkeimmät. Viidenneksi on se, että meillä tehtäisiin selkeä periaate, että sellaiset yritykset, joilla on osakaan toiminnosta tai vahva epäilyllä veroparatiisissa, ei saisi yhtään EU-tukea, minkään sorttia tukea, eikä me ei saisi osallistua ainakaan julkisiin hankintoihin. No, mistä tämä kiikastaa lopputarina on lyhyt ja selviä, toi Liisa jo sanoi. Tämä on komissioesitys ja se on parlamentin kanta ja sitä kannattaa valtaosa jäsenmaista, mutta kun verotuskysymykset ovat hallitusten välistä yhteistyötä, niin riittää kun muutama sanoo, että mä en halua. Ja tällä hetkellä mä en halua sanojat ovat tota, niin kuin rahasiirtoverossa myöskin, jonka isoin merkitys olisi, että ne rahan liikkeet olisi läpinäkyväksi ja silloin olisi markkinamanipulaatio, joita veroparatiisi olisi helpompinen. On Luxemburg, Itävalta ja Iso-Britannia. Joo, itse asiassa Liisan ja Sirpan vastausten jälkeen tässä on periaatteessa tämä asia käyty melko lailla läpi, eli ydinkysymys tietenkin on juuri se, että kun ei ole päätä toimintavaltaa, toimivalta on jäsenmailla, ja monesti Suomessa ajatellaan, että tämä Iso-Britannian EU-kriittisyys johtuu jostakin turhista direktiiveistä, mutta kyllä se pohjimmiltaan johtuu ihan tästä heidän veroparatiisin Jersey-saaret ja Lontoon City ja näin edespäin, että he katsovat, että he haluavat tämmöisen pikkuporkkana pitää itsellään ja olla sitten talousmaailman yhtenä keskuksena. Ehkä sillä lailla, niin kuin sanoin, tähän ei ole enää lisäarvoa minulla tuotettavalla, mutta jos määrällisesti pikkusen jatkan, niin ehkä kuitenkin kun puhutaan nyt globaalista taloudesta, niin jollakin tavalla pitäisi myöskin saada ei koskettamaan vain EU:ta, vaan myös globaalia taloutta. Niin kuin samassa puheenvuorossa sanoin, että 40 maailman suurinta yritystä, jotka ei maksa veroja mihinkään kansallisvaltioon, niin mehän joudutaan niiden kanssa kilpailemaan ja eurooppalaiset yritykset joutuu niiden kanssa kilpailemaan, niin kyllä tässä pitäisi löytää joku globaali ratkaisu. Niin kuin monissa muissakin asioissa, mitä nyt eurooppalaisesti me ollaan tässä tehty omia ratkaisuja, että koska maailman talous on niin globaalia, että sitä kautta voitaisiin saada sitten niin kuin oikeudenmukaisempi kilpailutausta. Joo, mulla ei ole lisättävää näihin konkreettisiin toimenpiteisiin, että musta sinänsä aina ilahduttavaa, kun niitä luettelee, koska sitten käy niin kuin hyvin ilmi, että ei ole kyse siitä, että eikä olisi keinoja, vaan enemmänkin sen poliittisen tahdon puute. Ja sen takia on ihan hyvä, että siitä puhutaan vaaleista, että se on erinomaisen tärkeää, että se komission arvio oli se, että oliko se 1 000 miljardia euroa, mitä häviää verokierron seurauksena unionin sisällä vuositasolla, mikä on siis enemmän kuin mitä unionin jäsenmaat laittavat terveydenhuoltoon yhteensä. Koko Saksan PKT. Hätkähdyttävä summa. Ehkä niin kuin lyhyesti voisi kommentoida sitä liittyen siihen poliittiseen paineeseen, että se on erittäin positiivista, että myöskin niin kuin yritysmaailman puolella on alettu puhua tästä. Sehän on niin kuin suoraa. Mun mielestä pitää nähdä myöskin niin, että se on niinku epäreilu kilpailuasetelma, mitä nämä yritykset pystyy luomaan itselleen. Ja ehkä enemmän voisi myöskin Suomessa nostaa esille niitä esimerkkejä yrittäjiä, jotka haluaa siihen puuttua. Et valitettavasti usein täälläkin kuulee yrittäjiä, jotka on niinku harmissaan siitä, että heitä ikään kuin syyllistetään muiden yrittäjien toimista, mutta se on niinku enemmänkin päinvastaista. Ja tämä julkishankinnat, se, että nämä veronkiertoyritykset ei saisi niihin osallistua, niin mielestäni se on myös erittäin hyvä konkreettinen keino, ja sitäkin olisi hyvä nostaa esille esimerkiksi täällä tapana perustella näitä toimia myöskin Suomessa, koska siitä on niin paljon esimerkkejä siitä, että meillä on julkisella sektorilla tällaiset yritykset osallistumassa kilpailutuksiin, mitä käydään esimerkiksi meidän terveydenhuollon toisessa sosiaalihuollon palveluita, mitä sitten rahoitetaan myöskin julkisin varoin ja verotuloilla, niin kuin käytännössä ihan mielipuolinen tilanne. Joo, ehkä tässä vielä näistä kiinnosti sen verran, että EU teki ja sitten jäsenvaltiot ja sitten vielä pankilla voidaan tavallaan niin kuin rangaista yrityksiä. Mutta se, mikä mun mielestä olisi tärkeää kans, että yrityksissä keskusteltaisiin tässä, ennen kaikkea suomalaisissa valtion yrityksissä, se on hirveän hyvä, että nyt on tullut esille esimerkiksi Nesteessä on ollut tämmöisiä veroparatiiseja, niin tai Neste on käyttänyt niitä, niin silloin mun mielestä hallintoneuvostoissa ja näissä, missä poliitikot istuu, niin on pakko ottaa se esille ja nimenomaan antaa sitten
ohjeita, että se tulee sieltä yritysten kautta kanssa, koska mä luulen, että nyt kun se on julkista tietoa ja sitä keskustellaan, niin yrityksetkin on aika herkkiä sille, että varsinkin valitettavasti yritykset mitään kertoo. Se on renkka, että ymmärsin, että mitään parannusta EU-taholta ei ole tulossa tähän asiaan. Ei ole, jos ei jäsenmaat, jokainen jäsenmaa pitää hyväksyä se, sitten voidaan tehdä yhteyttä. Ja tämä laillinen verosuunnittelu myöskin, niin siihenkään ei ole tulossa mitään, että se on laillista kiertää veroja. Sitten on vielä kaksi keinoa, että myös kun sinne esityslista syksyn yhteen yhteisöverokanta. Ja se ei tarkoita, että verot menisi EUlle, se tarkoittaa, että lasketaan ne yrityksen verot samalla tapaa, että mitä vähennyksiä saa tehdä. Koska nyt tämä on se niin sanottu siirtohinnoittelu, jos olette kuullut, jossa niin kannattaa kuulua toimia monessa jäsenmaassa, niin tehdään myös tutkimusvähennykset siellä, missä saa isommat tutkimusvähennykset. Ja ottaa lainaa siellä, missä saa isommat lainat. Ja jättää päävoitot sinne, missä on korttiverotus, eli voitosta niin koko yrityksen sisällä ei veroteta. Ja pistämään tilinpäätöksiin, analyysin, semmoisen kaikkiin, mitä on julkisuutta, niin ihan selvästi jos nähdään, että mihin maahan niin kuinka paljon veroja on maksettu. Ennen kuin jokainen jäsenmaa suostuu, niin ei tänään, eli liikkuu mihinkään. Viimeisen vuoden aikana luin tilaston, että yli 4000 suomalaista yritystä olisi siirtänyt Viroon sen vuoksi, että siellä on parempi yritysverotus, että ei tarvitse maksaa mitään. Eihän tämä pitää olla sisämarkkinoiden tarkoitus, että ei, niin. Tällä tavalla lähtee. Mut se, että se on suomalaisilta monesti unohtuu ja me poliitikotkin ollaan siihen syyllisiä, koska kaikki vuoroperä ottaa kaikki synnit omalle niskalleen, niin on se, että EU:lla on mielettömän tarkkaan määritelty se, että mikä kuuluu EU:n toimivalta. Ja se tehdään aina näissä Lissabonin ja Maastrichtin ja muissa sopimuksissa. Mutta sitten eri asia on tämä poliittinen keskustelu ja poliittinen paine, kansalaisten paine, joka on, niin kuin sanoin tuossa alussa, niin on jo vaikuttanut siihen, että kun esimerkiksi Luxemburgissa asiasta keskusteltu, niin sitten sitä pankkien salaisuutta on vähän aukaistu sitä verhoja. Et sen takia tämä keskustelu on tärkeä, ihan mielettömän tärkeä asia. Tärkeää, että yksikin joku jäsenmaa, niin kuin Suomi, on ollut siinä aktiivinen. Kyllä tästä iso kiitos tietysti tulee niille aktiivisille jäsenmaille ja ministereille. Suomen valtiovarainministeri Urpilainen on ollut tosi aktiivinen tässä. Mutta vähintään nyt on paljon medialle ja kansalaisjärjestöille, jotka on pitänyt tätä asiaa esillä. Ja se on kyllä muuttanut sen, että alkaa päälle 5 vuotta sitten, kun me aloitettiin, niin näitä ei-sanojia oli kymmenkunta. Ja naurettiin. Keskustelulle, nyt niitä on enää 3 ja Luxemburg ja Itävalta on sitonut kantansa toisiinsa ja lupaan, että 2 vuoden kuluessa muuttaisi kantansa. Kyllä ne edistyy hitaasti. Mutta tämä on toisesta mun mielestä erinomainen esimerkki ja se on se, että mä ainakin kohtaan aika usein sellaista keskustelua, että EU:ta syytetään asioista, mitä se ei tee. Eli että miksi se ei tee mitään tälle veronkierrolle. Ja mun kokemukseni mukaan EU:ta kaikkein napakammin syytetään niistä asioista, missä sille ei toimivalta. Niin se ei voi tehdä mitään, jolloin meidän pitäisi katsoa niitä omia hallituksia ja muiden maiden hallituksia ja syyttää jäsenmaita. Miksi te ette ole tehnyt mitään sosiaalisille oikeuksille ja kreikkalaiset voi olla, tai romaanit voi olla täysin heitteillä? Miksi te ette ole antanut toimivaltaa, miksi te ette tee mitään tälle veronkierrolle? Ja se on mun mielestä kansalaiskeskustelu. Se on nimenomaan kansalaiskeskustelu, mutta siinä kansalaisille ei ole just sitä tietoa. Niin, ja sitten sen jälkeen kun sanotaan, että miksi EU ei tee mitään, niin sitten kysytään, että minkälaista EUta sä haluaisit. Minä haluan itsenäisten valtioiden välistä EU:ta. Silloinhan se ei pidäkään. Eikö tässä ole se pointti, että ne, jotka vaativat EU:ta, niin ne suurminkaan ei antaa sitä valtuutusta tehdä sitä asiaa. Tämä on hirveän tärkeä asia. Mutta nyt mä, Antti Kopan poikki, mä otan seuraavan yleisen kysymyksen. No, tämä olisi vain kommentti siihen, että jos te saatte nämä 3 kuritonta maata kuriin, niin mitäs tehdään Sveitsi? Se ei ole jäsen. Ei ole jäsen, mutta se. Kaikki ajautuukin sinne, mistä se haetaan se hyöty. Se itse asiassa ei käy näin, koska osa näistä pakettia on myös tämmöinen automaattinen tietojensiirto kolmansiin maihin. Eli silloin sellainen sveitsiläinen pankki ei voi toimia EU-alueella tai Euroopan unionin alueen pankki voi toimia Sveitsissä, jolle se hyväksy näitä sääntöjä. Ja sama koskisi yhteistyötä Yhdysvaltojen tai vaikkapa Venäjän kanssa.
Yhdysvalloilla on automaattisten pankkitietojen osalta tällainen sääntö jo tulossa, ja sen on kaikki Euroopan maat tällä hetkellä Sveitsiä, Luxemburgia ja Itävaltaa lukuun ottamatta hyväksynyt. Nekin tulee hyväksyä ensi vuonna, koska muuten pankkitoiminta Yhdysvaltojen näiden maiden välillä lakkaisi. Tämäkin osoittaa, että kyllä niitä keinoja on oikeastaan. Joo, minun piti vielä sanoa tästä, että just nimenomaan, että jos tältä poliittista tahtoa, niin keinoja löytyy, että EU:han voi, tavallaan EU:lla on oma pankkitransaktiojärjestelmä ja voidaan antaa rajoituksia, voidaan tehdä sanktioita ja muuta, niin kyllä mä uskon, että silloin kolmansiin maihin voidaan vaikuttaa. Iran on hyvä esimerkki siitä, että EU on hyväksynyt sanktiot, että Iran ei yksinkertaisesti voi käyttää EU:n pankkijärjestelmää, että sillä lailla voidaan vaikuttaa myös kolmansiin maihin. Mutta se vaatii just sen, että on joku toimivalta tai ainakin sitten yhteinen poliittinen tahto, että voidaan tehdä se. Mä olisin vaan sanonut, kun tämä poliittinen tahto uhkaa jäädä vähän mystiseksi muuten, niin että tämä on hyvä painottaa, että kyllä siis siinä mielessähän Eurooppa on pieni, että kyllähän siis seurataan aika paljon, että minkä tyyppisiä keskusteluja käydään Euroopan tasolla, minkä tyyppisiä keskusteluja käydään missäkin jäsenmaassa. Eli kyllä mä näen, että niinku eurovaalit on hyvä paikka myöskin ilmaista sitä poliittista tahtoa niinku kansalaisten näkökulmasta, mikäli halutaan, että näihin vaikka veronkiertoon puututaan tehokkaammin ja tarmokkaammin jatkossa. Juuri näin. Siksi me ollaan täällä. Ei ole vain kansalaiskeskustelusta kiinni, vaan myöskin siitä, että mitkä puolueet, mitkä ryhmät, minkä tyyppisillä kärjellä menestyy näissä vaaleissa. Ehkä vielä tuohon vaan tästä Euroopan pienuudesta ja suuruudesta on hyvä niin muistaa, että tämmöisiä tiettyjä faktoja, että Eurooppa on. Eurooppa on 7% koko maailman niin kuin väestöstä asuu tällä alueella, 7% ja koko maailman taloudesta 25% tulee Euroopan unionin sisältä ja yllätys yllätys 50% koko maailman sosiaaliturvamenosta tulosiirroista myöskin sitten Euroopan unionin alueen sisällä maksetaan. Okei, kiitos ja ole hyvä. Ihan pikku kysymys, ensin semmoinen, että kun te puhuitte siitä, että EU:ta syytetään semmoisista asioista, mitä se ei pysty edes tekemään, niin oletteko te seuranneet, että minkälaista tietoa oppikirjat antaa EU:sta? Lukiossahan on EU-kurssi ja erikseen valinnaisena. Ja olisi mielenkiintoista tietää teidän näkemyksenne siitä, että onko ne järkevästi tehtyjä, onko ne siis sillä tavalla tehtyjä, että ne todella edesauttaa opiskelijaa ymmärtämään ja seuraamaan EU-asioita. Jos ne ei ole, niin se on tosi, tosi probleemi, koska te kaikki korostitte, jokseenkin kaikki korostitte sitä, että koulutus on nyt A ja O kysymys. Ja tästä tulee sitten sun varsinainen pointtikysymykseni. Eli te kannatte kaikki huolta köyhyydestä ja sitten siitä, että no vastaus olisi sitten osittain se, että pidetään huolta koulutuksesta. Takkula oli ainoa, joka puuttui siihen, että niin, mutta kun rakenteetkin on olennaisia. Ja mua kiinnostaisikin nyt tietää sitten se, että varsinaisesti, että jos te vertailette tätä koulutuksen tärkeyttä, okei, selvä, joo, hyvä, niin, ja sitten tätä rakennejuttua, niin miten noin oikein teidän päässänne siis suhteutuu? Mä en oikein tiedä, mitä Takkula tarkoitti puhuessaan siitä, että meillä on niin jäykät rakenteet, että me ei saada esimerkiksi sille firmalle sitä rahoitusta. Että kuka haluaa olla? Kaikki varmaan siellä määrät palkkijärjestys. Pistä joku järjestys. No Liisa, siellä on omia. No minä en nyt tällä kertaa pitä. Mä en oikeasti ymmärtänyt tätä rakennetta, mutta että se kirkastuu tässä. Joo. Minä voin kertoa rakenteesta sitten. Hyvä. Sä kerrot niistä. No kerro. No, aloita sen sä, niin mä voin. Okei. Okay. Hannu aloittaa, kun Hannu saa formuloida. No niin, eli puhuin näistä jäykistä rakenteista. Eli tietenkin jokaisella maalla oma rakenteensa ja byrokratiassa ja sitä on Suomessa ja sitä on Euroopan unionissa. Ja niin kuin sanoin, että tällä hetkellä me ollaan melko pitkälle niin kuin itse räätälöinen erilaisen lainsäädännön sekä Suomen että Euroopan unionin, mikä esimerkiksi meidän kasvuyrityksille asettaa valtavia haasteita. Jos verrataan sitä toimintaympäristöä Aasiaan tai Yhdysvaltoihin. Joku voi sanoa, että no, se on villi länsi, siellä ei ole semmoista sosiaaliturvaa ja siellä ei ole semmoisia eettisiä toimenpiteitä tehty, mutta joka tapauksessa, kun tässä globaalissa taloudessa ollaan, niin kasvuyritys katsoo yleensä sitä, että mistä se saa nopeammin tuoton, missä se saa parhaan edun investoinneilleen ja sinnehän ne siirtyy. Ja tämä on tietenkin semmoinen yksi asia, että meidän pitää niin uudella tavalla miettiä näitä eurooppalaisia rakenteita, miten ne voisivat olla joustavampia, kuitenkin eettisiä, mutta joustavampia, että
että esimerkiksi tämä peliteollisuusyritys, mikä, jota käytiin esimerkkinä, joiden asiaa hoisin, ja niin että he säilyttäisivät sen osaamisensa ja yritystoimintansa Euroopassa ja Suomessa, eikä siirtyisi täältä verotuksellista tai jostakin muista syistä niin pois. Eli mennään ihan tässä. Joo. Kun mä oon muutaman yrityksen tämmöistä globaalistumisprosessia ja myös tuotannon siirtymisprosessia katsonut elämässä aika pitkään, niin kyllä ne keskeiset syyt on ihan jotkut muut kuin työhinta tai ympäristölainsäädäntö tai rakenteiden jäykkyydet, vaikka mä paljon käytetään. Se jengi on siellä, sinne rakennetaan, niin, koivukat on siellä ja sitä kautta on markkinat siellä ja se kasvukerro on ihan huima, se on ihan toinen. Se on järkevää logistisesti, se on järkevää logistisesti tehdä siellä markkinoilla, eikä tehdä esimerkiksi Kenissä ja puskata sieltä sankoon. Se vaan on näin. No millä me sitten pärjätään? Me pärjätään sillä, että me ollaan vähän niin kuin orava parkaa kehässä, eli sitä kutsutaan teknologian transitioksi. Keksitään koko ajan jotain uutta ja fiksumpaa. Ja tähän tulee se koulutushaaste sitten. Ja siinä niin kuin yhteiskunta on enemmän mahdollista ja se, että ihmiset on suurin piirtein terveitä, täysvarttisia ja niillä on niin riittävän hyvä peruskoulutus, että ne kykenevät niin innovoimaan toimimaan eri osa-alueilla. Ja sikäli mä en näe niin kuin meidän sitä yhteiskuntarakennetta tai työmarkkinarakennetta oikeasti ongelmaksi. Jos joku rakenne on ongelma, niin se on pikemminkin se meidän rakenteiden erilaisuus. Ja se vaikeus, joka tulee demokratiasta. Ei ole hankala löytää yhtä poliitikkoa, joka kertoo, minäkin kerron 5 minuutissa, miten sote pitäisi hoitaa. Mutta löydäpä 6 eri puolueista, jotka kykenevät sopimaan siitä. Ei tällä ole. Ja saatte sitten, kehu tulee hoitaa sitten perussuomalaisten kanssa, onnea vaan. Niin, mutta oikeasti, niin kertokaa se nyt sitten Eurooppa-tasoon. Demokratia on hankalaa. Osaisin ihan yksin omin pikkukätösen noita Euroopankin. Joku vaan voisi olla eri mieltä siitä vaikuttavasta. Ja meidän rakenteiden jäykkyydestä suuri osa tulee tästä demokratiatekijästä. On vaikea muuttaa sitä, mikä on olemassa. Olisi se ammattikorkeakoulun sijaintipaikka, toimiala, sote-järjestelmä, kansalliset päätöksenteot tai mitkään tämmöistä. Oppikirjoista ihan lyhyesti. Mä en tykkää niistä. En ole varmaan kaikkia lukenut aika monta. Mä luulen sanomani kaikkien muidenkin kollegoiden puolesta ja ehdokkaiden puolesta, että ihan mielelläni käydään puhumassa myös koulussa. Sen takia, että se on vähän sellainen laatikkohimmeli. Mä en itsekään ymmärrä, kun mä luen niistä, että miten tämä oikeasti toimii. Ja se on vähän sama kuin se, että jos yksityiskohtaisesti, mitä pötiköitä auton moottorissa ja mistä kohtaa. Mutta ei kerrottaisi, miten se moottori toimii ja miten auto toimii. Ja se keskittyy enemmän rakenteisiin, teknisiin, kuka esittää, mitä esittää, milloin esittää, minkälainen on normaali päätösmenettely ja minkä himmelin kautta sitten menee sovitteluun ja se homma tuu. Eikä niin kuin sitä logiikkaa, miten se syntyy, tai esimerkiksi tätä kompetenssikysymystä, niin muutamalla lauseella, että se oikeasti niin kuin aukeisi. Ja sitä mä toivoisin, meidän pitäisi muuttua sukupolvi ja ei tekisi paha ottaa joku entinen meppi tai komissaari tai muut tämmöiset vähän testaamaan, kirjoittaa niitä kirjoja, niin se on musta iso teko. Siinä on hyvä juttu, jos joku ei tule pääsee nyt, niin hyviä tehtäviä on nyt tällä kirjoittavalla. Tästä koulukirjoista ja siitä, miten EU:ta opiskellaan, niin mä oon vastaanottanut ihmisiä lukiosta vieraina siellä parlamentissa ja sitten käynyt myös lukiossa puhumassa. Ja se mikä on, että mä uskon, että se on ihan aidosti vaikeaa kirjoittaa oppikirjaa EU:sta, jossa tavallaan niin kuin tuotaisiin näiden instituutioiden väliset suhteet, se dynamiikka ja kaikki se, mikä ehkä on jännittävää ja mielenkiintoistakin sillä lailla, että siitä ymmärtäisi, että miten tämä todella toimii. Kun sanotaan, että tämä on komissio, tämä on neuvosto ja tämä on sitten parlamentti, niin se yhteistyökuvio ja se henkilökohtaiset suhteet, kaikki se, mikä vaikuttaa, kielitaito, kansainvälisyys, kaikki se, joka vaikuttaa siinä, että miten se asia loppujen lopuksi sitten menee. Niin ehkä jos jotain voisi niin kuin suositella, niin voisi olla hyvä, että koulut sen sijaan, että käytetään oppitunteja siihen niin kuin teorian opiskelemaan, niin jos voisi käydä esimerkiksi yrityksessä, joka on saanut EU-tukea, tai maakuntaliitossa, joka tavallaan seuraa EU-asioita, aluekehitystyötä, tai sitten jossain muussa, jossa saisi kuvan siitä, että miten tämä EU-tasoinen yhteistyö, poliisi tekee paljon kansainvälistä yhteistyötä EU-sisällä.
siitä saisi jonkinnäköisen kuvan konkreettisesti, niin mä luulen, että se auttaisi. Mutta kaikista paras on tulla käymään parlamentissa. Nyt mä ymmärrän, että miksi Tarja sä oot lähtenyt avaamaan sitä, mitä sä mainitsit, että esitelmässä aiheena, että komissio, parlamentti, neuvosto, että tiedetäänkö me. Ja minä olisin toivonut, että sä olisit avannut, kun en osaa selkeästi sitä hahmottaa, että mikä niiden muoto niin kuin on toiminnassa. Mutta nyt niin kuin sain, että se ei olekaan mikään yksinkertainen. Se ei ole yksinkertainen asia ja kyllähän sitä voidaan sanoa, että komissiolla on niin kuin, se on niin kuin hallitus ja se tekee vielä kaiken lisäksi lainsäädäntöaloitteita ja neuvostossa jäsenmaat päättää ja parlamentti sitten niin kutsutuissa talouskysymyksissä voi sitten vaikuttaa ja muutenkin tehdä raportteja. Kyllähän se muodollinen on olemassa, mutta mä luulen, että se, että ymmärtää sen niin kuin syvällisemmin sen, että miten tämä itse asiassa toimii. Tässä on just tämä hyvä esimerkki siitä, että tässä veroparatiisikysymyksessä niin EUlla ei ole toimivaltaa, mutta sitten kun syntyy poliittinen tilanne, niin sitten se toimivalta kuitenkin on. Toinen tilanne on tämä talouskriisi just nyt, että oikeastaan EUlla se hankki nyt toimivalla näissä talouskriisikysymyksissä ja nyt on syntynyt sosiaalikriisi ja nyt EUn täytyy jotain tehdä sillekin, että se poliittinen tahto on ollut, että on nyt esimerkiksi nuorisotakuu. Et tässä on niinku, koska se on tavallaan dynaaminen se suhde ja se poliittinen tahto, jonka alle tietenkin voidaan paljon panna, niin se vaikuttaa tässä, niin se ei ole niin ihan selkeästi määriteltävissä. Joo, mä puhun tästä koulutuksesta ensin. Siis mä muistan, että mulla oli 2006, ja mä myönnän, että mulla ei ole vanhentuneita tietoja tästä aiheesta. Takia mä olin töissä oppilasjärjestössä ja olin seminaarissa, jossa oli tämä CIVIX-tutkimus, joka tutkii siis nuorten asenteita, kun tulee yhteiskunnallisen vaikuttamiseen. Ja siinä oli tehty tämmöinen, siinä oli kaksi graafia. Ensimmäinen osoitti, että kuinka hyvin nuoret tietää, miten yhteiskunta toimii, että miten laki syntyy, siis miten, mikä se rakenne on, jos toimii. Suomalaiset nuoret on kädessä. Meidän koulutuslaitos toimii. No, sitten seuraava graafi oli, että kuinka kiinnostuneet nuoret ovat osallistumisesta politiikkaan. Aivan häntä päässä. Ja niin kuin mielenkiintoinen mun mielestä tämä, että ikään kuin opetetaan kyllä ihmisille, että mikä se rakenne on, mikä laki on, miten se syntyy, mutta sitten tämä ikään kuin politiikka ja se sisältö, eli kaikki se, mitä mun mielestä on paljon kiinnostavampaa, mitä ihmiset siellä tekee ja mistä puhutaan, niin tämä jää jotenkin hämärän peittoon ja sitä kohtaan ei ole hirveästi kiinnostusta. Ja tämä on aina ollut mun ongelma, sitä ei nyt niin hirveän pitkä aika, kun mä itse olin koulussa, ja mun ongelma, mitä tulee EU:hun, niin se on sama, että sitä opetetaan ja yritetään opettaa nimenomaan sen rakenteenkin kautta, joka on itsessään aika vaikea. Mutta sen sijaan voisi yrittää myöskin tuoda esille, että miksi esimerkiksi eri puolueilla on eri näkemyksiä EU:sta ja miten ne eroaa. Siis mitkä sisällöllisesti on sellaisia kysymyksiä siinä, että miksi me esimerkiksi debatoidaan Euroopan unionina sitä itse instituutiota niin paljon suomalaisessakin politiikassa. Muuten se jää niin kuin täysin hämärän peittoon. Toinen on se, että otetaan tämmöisiä konkreettisia esimerkkejä, että vaikka joku, mitä mä nyt keksisin, joku lähetettyjen työntekijöiden direktiivi, siis joku semmoinen kysymys, joka on kytköksissä asiaan kysymykseen, josta puhutaan paljon. No paljon puhutaan siitä, että virolaiset tulee tänne ja puolalaiset ja ne tekee töitä Olkiluodossa 2 euron tuntipalkalla. Ja sitten lähdetään siitä ikään kuin taaksepäin katsomaan, että no, että millä tavalla ja missä tämä on käsitelty Euroopan unionissa, onko meidän mepeillä esimerkiksi ne ottanut kantaa siihen, onko niillä ollut erimielisyyksiä siitä, että mitä tässä pitäisi tehdä. Että tämmöisen niin kuin keissien kautta yrittää avata sitä, että mitä se niinku niiden käytännön asioiden kannalta tarkoittaa. Tämä on tietenkin paljon vaikeampaa, että tämä vaatii opettajalta aika paljon, että tämä on niinku ehkä hiukan vaikea tunkea yhteen oppikirjaan. Mutta sama ongelma pätee aika monenkin muun kysymykseen. Sitten mitä tulee koulutukseen, niin mä en ehkä ihan täysin kuitenkaan ymmärtänyt Hannua, että siis tarvitsit sä, että on yleisesti jäykkiä rakenteita työmarkkinoilla niin kuin nimenomaan koulutussektorilla Euroopassa. Koska jos me puhutaan koulutuksesta esimerkiksi, niin mun mielestä niin kuin paljon tärkeämpää siinä on se, että meillä on tapoja varmistaa, että kaikki tarvittavat saa sen
niin kuin vaikka opiskelupaikan esimerkiksi, tai miten täydennyskoulutus toimii, onko se ikään kuin joustavaa, onko ihmisillä mahdollisuuksia, niin kuin Suomessa on tehty paljon töitä sen eteen, että pääsee koulusta työpajaan, työpajalta kouluun, jos on niin kuin tarvetta löytää joku semmoinen itselleen sopiva polku ja muuta tämmöistä, mutta mä en niin kuin, jos puhutaan rakenteista ja koulutuksesta, että se on sitten harmillista, jos puhutaan rakenteista, että koulutus on yleensä liipasimella just nimenomaan, kun tehdään näitä menoleikkauksia, koska se on aika iso osa siitä, tai vie ison osan julkisista menoista. Okei, mehän ollaan varmasti kaikki mepit saatu aika kivoja kysymyksiä lukiolaisilta näitä EU-kursseilta. Niitä on tosi paljon tulee ja ainakin mä oon yrittänyt vastata niihin. Ja se kyllä kertoo, että näillä EU-kursseilla käsitellään Euroopan unionia nimenomaan tästä poliittisesta näkökulmasta. Ei puoluepoliittista, vaan se, että mikä on minkin ratkaisun ydin. Ja nuorilla on fantastiset mahdollisuudet tänä päivänä esimerkiksi jonkun Comenius-ohjelman kanssa tai sitten korkeakouluopiskelijoilla on Erasmus-ohjelman kautta päästä vaihtoon ja tutustumaan siihen, että miten tämä Eurooppa toimii. Mä vähän varoisin sitä, että ei tehdä tätä asiaa liian monimutkaiseksi. Että tässä on, jos mäkin käytän tätä autovertausta, että jos mä menen ostamaan auton, niin se myyjä levittää sen moottorin mun eteen. Kyllä se auto jää ostamatta. Minulle on tärkeintä se, että mikä on sen auton hinta-laatuisuuden ja kenties minkä värinen se on. Ja ihan sama on tätä EU. Eihän Suomessakaan ihmiset tiedä hirveän tarkkaan sitä, että mikä on hallitus, mikä on eduskunta, mikä on kunnanvaltuusto, mikä on maakuntaliittojen rooli. Että jos me tehdään tämä EU-päätöksenteko ihan tietoisestikin hirveän monimutkaiseksi, niin sehän vieraannuttaa. Minusta Li oli siinä just oikeassa, että tämä pitää niinku nähdä politiikkana, eikä mistään niinku avaruudesta tulevina asioina, mutta meillä Suomessahan vieroksutaan tämä politiikka aivan helkkaristi. Kouluissa vieroksutaan, kirkossa ei saa edes järjestää tilaisuuksia, se on poliittinen. Niin, näin täällä puhuu poliittista. Joo, kyllä. Ihan kamala ja anteeksi vaan tämä meidän vaalijärjestelmä, joka on toisaalta hyvä tämä, että me henkilöinä kilpailemme, kuka meistä on kaunein ja seksikkäin ja paras ja tietää eniten. Mutta se, että nämä poliittiset erilaiset linjat ja nytkin tässä EU-keskustelussa aivan täysin näiden titanien välisen taistelun, on Stuppi ja on Väyrynen, on Rehn ja kuitenkin ydinkysymys se, mitä liikin on, mihin ryhmään ne menevät ja minkälaista politiikkaa siellä harrastetaan. Ja tästä meidän pitää päästä enemmän keskustelemaan myös Suomessa. Tässä on se pointti. Jatkan tuosta pointista pikkusen, Liisa, tuli jälleen ytimeen. Ja esimerkiksi suomalainen keskustelu EU:sta, nyt ääripäät ovat Väyrynen ja Stubbi. Mutta jos olisi pikkusen tutkivaa journalismia, niin se katsoisi, että viime hallituksessa Väyrynen ulkomaankauppaministeri, Stubbi oli ulkoministeri. Suomi teki viimeisen EU:ta koskettavan ison sopimuksen, Lissabonin sopimuksen. Kuka oli esittelevä ministeri? Väyrynen oli esittelevä ministeri ja hyväksyi tämän Lissabonin uudistussopimuksen. Stubbi myöskin ministerinä hyväksyi sen. Mikä on heidän poliittisen, eurooppapoliittisen linjansa ero? Ei mikään faktuaalisesti niiden päätösten pohjalta, mitä he ovat kumpikin hyväksyneet. Mutta retorisesti kyllä ollaan niin liittovaltiomiehistä niin kovasti vastaa kaikkea. Ja tämä on minusta nyt yksi sellainen ongelma, mikä tässä myöskin sotkee. Et olisi hyvä, jos seurattaisiin mitä oikeasti on päätetty, eikä vaan sitä, mitä sanotaan. Mehän voidaan uhota ihan mitä vaan täällä. Mutta se, mitä me ollaan päätetty parlamentissa, minkä puolesta me on seisottu ja näin edespäin. Minusta tässä on tässä on yksi osoitus siitä, että jos meidän media panee näistä ääripäät, niin se unohtaa sen, että kumpikin on hyväksymässä Lissabonin sopimuksen. Ja se on se viimeinen, se on muuten se sopimus, minkä pohjalta myös Olli Rehn virkamiesvalalla tekee töitä, eikä käy yhtään enempää valtaa. Ja tämä on minusta semmoinen, mikä meillä on unohtunut, mutta oppikirjoista täällä on sanottu, että ne on tehty liian teknisesti. Ja sitten on monia sellaisia asioita, mitkä ei avautunut. Ja media antaa monelta osin väärän kuvan. Mulla oli tämmöinen konkreettinen mahdollisuus valita, että otanko varapuheenjohtajan koulutus- ja kulttuurivaliokunnassa vaikka koordinaattorin tehtävän. Valitsin ilman muuta koordinaattorin tehtävän. Kyllä, koska ne on paljon enemmän valtaa ja toimivaltaa. Mutta koskaan mikään Suomen media ei ole sitä maininnut. Ja nyt kun me tehtiin iso juttu seuraavan toimittaisuuden jälkeen, joku hänelle ihan avautunut se koordinaattori, että onko se ollut varjoraportoija. No nyt hän olisi saanut tietoa, että joo, että eikö se onkin siis ryhmässä Spokman, joka tekee niin äänestyslistettä. Mutta monesti niin miettii, että onko tässä ihan hullu
kun tekee hirveästi töitä ja me tehdään siellä aamusta iltaan teidän kun tämä porukka, niin tuota, ja sitten tullaan tänne vaalikeskusteluun, niin tää on tämmöistä retoriikkaa tai lippalakin sovittamista bananille ja päärynnölle ja todeta, että ei muuten sovi sama lakki. Ja tässä niin pitäisi jollakin tavalla meidän päästä niin siihen, että mitä tämä Euroopan politiikka on. Ja lukiolaiset tekee fiksuja kysymyksiä, mutta kirjat ovat niin vähän teknisiä. Erittäin hyviä kysymyksiä on tullut niissä ja on käyty kierrettykin. Koulutuksen rakenteesta sen verran sanoisin, että koulutuksessa tietenkin Euroopan unionilla on vain niin pehmyttä toimivalta, niin sanottu avoin koordinaattori. Meillä on olemassa Bolognan prosessi, meillä on olemassa Kööpenhaminan prosessi, mikä on yliopistossa ja ammatillisessa koulutuksessa. Meillä on olemassa Euroopassa järjestelmä, mutta edelleen rakenteet on melko jäykkiä. Vapaa liikkuvuus ei toteudu sillä tavalla, että suomalaisen opettajan koulutuksella esimerkiksi sä et saa välttämättä töitä Puolasta tai puolalaisen opettajan koulutuksessa et Suomessa. Eli koko aikahan nyt pyritään muokkaamaan niitä järjestelmiä niin, että huomattavasti me koulutetaan samalla sisämarkkinoille ja rakenteet ja tämä vastaavuus, tämä tutkintojen vastaavuus, siinähän tehdään töitä. Eli kyllä ne tarvitaan, mutta toki siinäkin on toimivalta kysymys, koska tällä hetkellä on vain avoin koordinaatio ja lopullinen kompetenssi on jäsenmailla sitten päättää tästä. Kiitos. Mä tuossa ennen kuin seuraava palautan kysyjälle, koska yritin analysoida vastaus, että oli hyvin polveileva ja mulle ei hieman epäselväksi, tuliko sun kaikkiin kysymyksiin oikein vastaan? No oikein vastaan, se on tietysti. Jää aina avoimeksi, mutta että se mistä haluan vielä sanoa, ehkä vähän täydentää, niin on se, että jos koulun ja oppikirjojen tietoa voidaan arvostella siitä, että ne on sellaisia ulkoa tulevia ja kaavamaisia, niin sitten taas kun tulee vaikka ja hyvin vähän tulee kyllä EU-materiaalia, siis videoina, suomenkielisinä videoina, tai sitten jos tulee eduskunta esittelevää videoa, niin niitä on ihan hirveä katsoa, koska ne on taas sitten niin kritiikittömiä, ne on niin kuin ylistystä esimerkiksi sille eduskunnalle ja ylistystä sille EUlle, ei niistä saa, siis niin kuin noottaa oikein, että täytyykö näyttää tämä, kun ei oikein muuta ole. Se on todella harmillista, koska siellä olisi pitäisi olla ja siellä on asiantuntemusta, miksei niitä tehdä monipuolisesti, avoimen informoivasti niin, että ne olisi vähän sillä tavalla tehty, kun median pitäisi toimia. Media tosiaan antaa avointa tietoa, mutta se on itse kehua vaan. Se on hirveetä. Miten mennään? Haluan kaikki kommentoida vai etsin? Pikaisesti se on ihan totta, mutta EU tai voi rakastaa, mutta sitä voi vihatakaan, niin voi eduskuntaa. Se on päätöksentekopaikka. Ja ihan vaan teknisenä juttuna, niin itse asiassa Eurooppa-tiedotuksella on aika paljon ja aika erilaista materiaalia, ettei tiedä kuin hyvin sitä on katsonut läpi, kyllä sieltä niin sinänsä löytää, mutta se on työlästä. Tästä ehkä just, että EU-tiedotuksellahan on hirveästi materiaalia, EUlla on hirveästi näitä videoita ja muita, mutta se mikä on, että silloin kun se tulee niin kuin EU:sta itsestään, niin kyllä se on hirveän positiivista, että ne kritiikit, ne jää sieltä. Ja musta tuntuu, että jos haluaa lukea parhaan kirjan nyt EU-kritiikistä, niin kannattaa lukea tämä Omerta-liitto, tämän Remeksen, niin siinä hän on tehnyt tutkimusta ja selvittänyt sitä, että miten esimerkiksi esimiestä ei voi kritisoida ja miten paljon on korruptiota ja muuta. Tavallaan niin kuin nämä asiat ei koskaan tule, koskaan ei ole sellaista oikeastaan, missä selvitettäisiin, miten korruptio toimii esimerkiksi EU:ssa. Ja se on kuitenkin hirveän suuri potti, jos ajatellaan, miten paljon rahaa siihenkin menee. Ehkä tässä voisi ajatella, että jos EU-tiedotukselle vaikka opettajien järjestö esittää sellaisen pyynnön, että voitaisiinko saada sellaista materiaalia EU:sta, missä olisi enemmän kritiikkiä, missä olisi nämä monet näkökulmat tulisi esiin ja ehkä haastateltaisiin useita ihmisiä, jotka toisi tätä erilaista näkökulmaa esille, niin ehkä se auttaisi sitten siinä, että jos tulee teidän järjestöstä, niin se varmaan on sen verran painoarvoa, että sieltä sitten voidaan tekemään ja tilaamaan. Joo, kuulostaa ihan muista yhteiskunnallisessa keskustelussa, niin tämä on niin pahin moka, mitä voi tehdä, on siis se, että pitää ihmisiä tyhminä. Sehän on aivan itsestään selvää, että ongelmia on sekä eduskunnassa että Euroopan unionin tasolla varmasti niin kuin paljonkin. Mutta tuli mieleen, siis mä osallistuin kerran, tämä oli yksi yritys, joka tekee oppikirjoja, joka tekee haastattelun, haastatteli nuoria poliitikkoja siitä, että miten ne kokee, mitä ongelmia ne näkee myöskin päätöksenteossa. Se on mun mielestä erittäin hyviä kysymyksiä. Siis jotain vastaavanlaistahan voisi tehdä myöskin, että haastattelee sitten ihmisiä, jotka on töissä parlamentissa tai jotka on siellä päätöksentekijöinä.
vaikka sanotaan jotain kääntäjiä, niin kuin, että mitä niiden työnkuvaan kuuluu, mitä ongelmia näkee, mitä hyötyjä, mitä olisi korjattavissa ja mitä on sellaista, mitä, niin kuin, mistä voidaan oppia jotain. Niin kuin, joku sellainen lähestymistapa on mielestäni aina parempi. Että niin kuin, et eihän, ei se unioni ole muuta, siis se on rakenne, jonka sisällä tehdään politiikkaa. Minusta se on niin kuin, älytön idea, että sitä lähdetään niin kuin, glorifioimaan. Mutta ei myöskään niin, että se on ongelma. Se on jotenkin erikoista tämä keskustelu ollut sillä tavalla, että jos vertaa Suomen eduskuntaa, että jos Suomen eduskunnassa olisi osa, joka on Suomen puolesta ja osa, joka on Suomea vastaan. Ja nyt tämä julkinen keskustelu on tavallaan värittynyt siihen, että osa on niin kuin vastaan koko juttua ja sitten osa on puolesta. Mä olen monesti siteraannut tätä Erno Paasilin aforismien kirveestä, että kirves on vain väline. Joku rakentaa kirveellä kirkon, joku voi tappaa ihmisen. EU on kans vaan väline. Ja se riippuu siitä politiikasta, mitä siellä harjastetaan. Mä uskon, että se on erittäin vaikea tehdä semmoista tasapuolista, mutta kriittistä aineistoa. Mutta mä luulen, että koulussakin keskustelemassa, kun luokassa keskustellaan, niin tulee ne erilaiset näkemykset esille. Sori, Liisa vähän inspiroi tuossa sanoa. Pakko sanoa kaksi kommenttia tähän vielä. Just yksi on se, että niin, ja meillä Hämeenlassa myöskään ei sanota, että lähden Suomessa käyn. Eikä sanota, että mitä se Suomi taas meidän hämeenlinnalaisten. Mä oon nyt täällä Suomessa käymässä ja mietin, mitä pahaa tämä Suomi miettii Hämeenlinnan päämenoksi. Ja ehkä kannattaisi kuitenkin vähän pitää Suomi kaupana meistä. Ja tämä yhdistettynä sitten tämmöiseen höpsismiin ja skepsismiin, joka on mielestäni se paketti, joka johtaa EU-keskustelua, saattaa johtaa ihmiset valitsemaan toisenlaisia vaihtoehtoja kuin mitä todellisuudessa ja aidosti itse ajattelisivat. Ja se on myös demokratiariski. Nyt mä vähän siinä seuraaviin. Musta tässä keskustelussa tai tuossa viime kierroksellakin sivuttiin monta kertaa tätä asiaa, että miten niin kuin päästäisiin keskusteluun siihen niistä EU-merkityksestä ja asiasisällöistä. Et musta niin kuin, jos me tällä vaalikierroksella niin kuin pysty sitten, ja äänestäjät pystyisimme niin kuin todella keskustelemaan asioista. Et musta liian usein Suomessa meillä aina ratkaa se keskustelu siihen, että onko liittovaltio. Jos halutaan jotain sellaista, jossa niin kuin yhteisiä asioita, että välineitä tehdä, niin silloin tulee joku puolue aina sanoa, että liittovaltio ja keskustelu lakkaa siihen. Että jos me äänestäjät ja te ehdokkaat niin kuin pystyisitte niin kuin ylittämään tämän keskustelun, niin se tulee niin kuin kymmeniä ja satoja kertoja eteen. Että päästään siitä liittovaltio uhkasta aina niin kuin kuitenkin niin sisältöihin, niin tämä on yksi toivoisin. Sitten minusta tässä keskustelussa on hyvä, että tämä kulttuuriasia tuli aika ja sen merkitys esille, että kuitenkin niin kuin aina EU:ssakin puhutaan taloudesta ja muuten, niin on niin paljon kuitenkin se, että me ihmiset on niin kuin alistettu tai kutistettu kuluttajiksi. Ja tavallaan niin kuin ihmisen muu merkitys häviää siihen, jos me aina puhutaan vaan siitä, että ostaako kaikkea tarpeetonta, mitä ei niin kuin tarvitse. Et jotenkin niin kuin tämän kulttuurin merkityksen ja myös se, että niin kuin pelkään aika paljon semmoista muun muassa uskonnonopetusta, jossa vain puhutaan sitä omasta uskonnosta, koska mä aika paljon niin kuin olen hyvin uskovaiselta seudulta kotoisin ja muuten ja tutustunut. Niin jokaisessa on yhteinen piirre se, että kun omaa puhutaan, niin yhteinen piirre tulee siitä, että varon noita toisia, ne on väärässä. Ja sen takia on tärkeää, että niin kuin jotenkin sitä uskontojenkin niin kuin semmoista yhteistä sisältöä tai eroja niin kuin maailmanlaajuisesti pystyttäisiin. Ja sitten tästä rahan puolesta, niin mun lähipiirissä on noita talousihmisiä. Ja yksi asia, mitä siellä ne keskustelevat julkisuudessa, noin pienemmissä, niin puhuu tästä
että nämä pankit, jotka hoitaa yksityisten ihmisten rahoja ja nämä spekulaattiset pankit pitäisi erottaa, niin näissä talousihmisten keskusteluissa ne on tämän asian kuullut hyvin monta kertaa. Ja sitten kysymyksenä sen, että tästä EU:n pankkivalvonnasta, johon paljon asetetaan toiveita, niin pankkivalvonta kuitenkin niin kuin siinä tarvitaan varmasti pohjana se lainsäädäntö. Niin kysymys on se, että onko Euroopan maiden, niillä on kuitenkin erilaiset pankkilainsäädäntöt, niin onko tämä, sanotaan, heikko pankkilainsäädäntö joissakin maissa, niin estääkö se tämä on minusta semmoinen pelko, että tässä nyt tuulit tarvitaan siihen, että tämä tulee tämä yhteinen valvonta, mutta onko sillä väliä? No, ennen kuin mennään tuohon, otan vielä sun kysymykseen, niin saattaa se monen ajan ongelma, niin vastaatte kaikki yhtä aikaa. Joo, minulla on tärkeä kysymys, eli nyt EU-kansalainen voi hakea terveyspalveluja eli hoitoa mistä EU-maasta tahansa, niin miten EU on valmistautunut tähän uuteen tilanteeseen ja ollaanko rakentamassa koko EU:ta kattavaa potilastietojärjestelmää, Tarja sitä vähän sivuskin, ja mitä seuraamuksia tästä uudesta tilanteesta voi olla? Tämä on erittäin tärkeä, koskettaa kaikkia EU-kansalaisia, että tässä ei nyt tehdä politiikkaa, vaan pitää hoitaa ihmisten asioita. Kiitos. Nyt me tehdään niin kuin Tarja Korhonen kerran lähtee keskeltä tämä liikkeelle ja kiertää. Mutta mä ymmärsin nyt, jos näitä lähdetään purkaa, eli me oltiin kiinnostunut, että saataisiin asioita puhuttaisiin, jos nyt pitää taistella. Sitten on se kulttuuri, sitten on se pankkiasia ja sulla oli erittäin tärkeä tämä terveyspalveluiden ohjaus. Mä olen ollut toistakymmentä vuotta tekemissä Espoossa ja Yksissä, eli HUSissa näiden asioiden kanssa. Tiedän aika tarkkaan, mistä mä puhun. Ja tämä on tosi tärkeä asia. Eli lähdetään purkaa näitä ja Tarja lähtee. Joo, jos mä vastaan sulle tähän liittovaltioon ja sitten tämä kansallisvaltion kysymykseen, että mun mielestä on väärin esittää nämä ääripäät niin kuin niinä ratkaisuina, koska ne ei, kumpikaan ei ole ratkaisu. Esimerkiksi vielä nekin Euroopan parlamentissa ja Euroopan unionissa, jotka kannattaa vastustaa EU:n kasvua tai lisääntymistä, kehitystä niin, ja haluavat palata, niin ei ikään halua palata siihen tilanteeseen, että kansallisvaltio on aivan yksi, vaan kyllä sisämarkkinat on sielläkin olemassa. Et palataan sitten, kun on vähemmän EU:ta, niin silloin palataan sisämarkkinoihin. Toinen kysymys tästä liittovaltiosta, ja se tulee varmasti nyt vaaleissa hirveän usein esille, niin se ei myöskään ole vaihtoehto tällä hetkellä, koska EU-liittovaltion olennainen esimerkki on se, että on yhteinen ulko- ja turvallisuuspolitiikka. Ja ei ole mitään merkkiä siitä. Mä toimin ulkoasiavaliokunnassa ja puolustusvaliokunnassa, eikä ole mitään merkkiä siitä, että olisi minkäännäköistä yhteistä puolustusta tulossa. Ei edes päästä sopimukseen, koska maalla ei ole luottamusta keskenään. Ei edes päästä sopimukseen siitä, että voitaisiin tehdä yhteisostoja, niin kuin Pohjoismaat tekee, jotta saataisiin halvemmalla. Tässä on niin voimakkaat argumentit tätä liittovaltiota vastaan, että se on ihan väärin esittää sitä vaihtoehtona edes. Mutta näiden kahden välissä, kansallisvaltiot ja liittovaltio, niin siellä on monta tietä. On erilaisia vaihtoehtoja ja niistä pitäisi keskustella. Et mitkä on ne kolmas tie, neljäs tie, viides tie ja miten niitä kutsutaan ja miten voitaisiin kansalaisille esittää se, että tässä nyt on ihan todellisia vaihtoehtoja. Enemmän EU:ta voi tarkoittaa tätä ja tätä, ja vähemmän voi tarkoittaa tätä ja tätä, mutta ehkä myös tätä. Et siinä mekin ollaan huonoja tällä hetkellä niin kun vastaamaan näihin kysymyksiin, jotka nyt täytyy luokitella sillä lailla, että me saadaan keskustelua aikaan nimenomaan tästä, että mitkä on ne vaihtoehdot. Ja siinä nyt olisi hyvä, että Suomella valtiona olisi jonkinnäköinen visio, että mitä Suomi voi niin kuin viedä EU:hun ja mitä EU voi tuoda Suomelle. Ja mun mielestä, niin kuin mä sanoin tuossa esityksessä, niin mun mielestä se visio, joka oli siinä valtioneuvoston selonteossa, että sääntöjä pitää noudattaa, niin se ei niin kuin riitä meille keskustelun pohjaksi, vaan meidän täytyy löytää myös muita visioita. Että jos mä vastaan tähän, niin jätän muille nämä muut aiheet. No niin,
Mä ajattelin itse asiassa myöskin aloittaa tällä liittovaltiokysymyksellä, mutta siis mun mielestä suurin ongelma siinä on se, että se tavallaan epäpolitisoi sen keskustelun. Et kun kysehän on siitä, että tai ainakin mun näkökulmasta vielä keskeisempänä on se, että mihin sitä toimivaltaa käytetään, minkä tyyppiseen politiikkaan. Siis jos EU on toimivaltaa ympäristöpoliittisissa kysymyksissä, niin se voi käyttää sitä niin kuin tekemään aivan paskaa ja riittämätöntä ympäristöpolitiikkaa. Tai niin kuin nyt kun se on rouhunut itselleen käytännössä toimivaltaa näissä talouskriisiin liittyvissä kysymyksissä, niin se voi käyttää sitä aivan päinvastaisella tavalla kuin mitä mä itse haluaisin. Ja mä en pääse tästä politiikasta puhumaan, ellei me koko ajan juurtaa vaan niin kuin siihen liittovaltiokysymykseen. Mun mielestä se on siinä mielessä ollut harmillista. Erityisesti, ja tämä on nyt mulle helppoa sanoa, koska Sampo Terho on lähtenyt, kun meillä ei ole puoluetta Suomessa, joka ajaisi Suomen eroamista EU:sta, siis eduskuntapuoluetta. Perussuomalaiset eivät myöskään kannata Suomen eroamista rahaliitosta. Niin kuin vasemmistoliitolla on jopa, mä sanoisin, radikaalempi kanta rahaliittoa kuin mitä perussuomalaisilla. Et niin kuin siinä mielessä mä en niin kuin täysin hahmota, että niin kuin perustuen mihin ne myöskään ylläpitää sitä liittovaltiokeskustelua, että siitä on tullut vähän tämmöinen niin kuin olkiukko mun mielestä. Sitten siitä pankkilainsäädännöstä, niin mä en osaa vastata nyt siihen, että mikä se pankkilainsäädännön tila on eri jäsenmaissa valitettavasti, mutta että kyllä se niin kuin valvonta mun mielestä ei vielä riitä. Et meidän pitäisi kyllä puhua siitä, että tarvitaan paljon perinpohjaisempia uudistuksia ja vaateita, mitä tulee koko siihen pankkijärjestelmään. Ja siis tämä esitys siitä, että niitä pilkotaan, niin se menee paljon paljon pidemmälle. Et sinänsä on ihan positiivista siitä, että EU:nkin tasolla puhutaan siitä, että voidaanko pankkia lopettaa ja miten se siinä tapauksessa tapahtuu. Että niin otetaan kuitenkin askelia siihen suuntaan. Sitten näihin terveyspalveluihin. Niin sillä tiedolla, mitä mulla on, ja nyt voin kaikkea kunnallispolitiikkoina valitettavasti ehdokkaana näissä vaaleissa, niin ei olla tarpeeksi valmistauduttu siihen, mitä se tulee tarkoittamaan, ainakin niiden keskustelun pohjalta, mitä mä oon seurannut. Koska aika paljon, jos me puhutaan Suomen niin kuin terveys- tai sosiaalipalveluista ja Suomen kentästä, niin ollaan niin kuin täysin tämän sote-uudistuksen ikään kuin yllätyksessä edelleen, ja aika vähän mun mielestä on ollut puheita siitä, että miten siihen valmistaudutaan. Joo, te olitte ihan oikeassa tässä liittovaltiokeskustelun luonteesta. On käymässä vähän niin, että kysytään, vähän niin kuin alkometri tuodaan tähän, että paljonko sun veressä on alkoholia, niin onko sun veressä liittovaltiota yhtään? Ja jos sitten vaikka sanon, että onko nauttinut yhtään liittovaltiota, että minä haluan, että Euroopan unioni on vahvempi, vastaamaan niihin kysymyksiin, joihin sen pitää vastata. Sen pitää pystyä vastaan kansainvälisen rikollisuuden torjuntaan, ilmastonmuutokseen, talouden kasvuun ja työllisyyteen ja niin. Ja mä haluan, että se on kaikissa näissä vahvempi kuin se nykyään on. Ja jopa niin, että yksikään jäsenmaa ei pysty loputtomasti jarruttaa sitä keskustelua. Mä haluan tällaista. Mutta se, en suostu, kun se sana liittovaltio on niin revetetty, niin mä en suostu käyttämään sitä. Mä sanon aina vaikka piip. En hyväksy sitä piip. Mutta hyväksy yhteisvastuun lisäämistä, mutta en usko, että mitä liittovaltiota tulee. Sittenhän terveyspalveluihin, niin minusta se on periaatteessa erittäin hyvä asia. Mä uskon, että se johtaa siihen, että esimerkiksi erittäin vaikeissa sairauksissa, esimerkiksi haimasyövässä tai jossain, niin jatkuu kaupungit tai terveyskeskukset, sairaalat erikoistuu sen hoitamiseen. Esimerkiksi Turussa on loistava syöpähoito. Voi olla, että tulevaisuudessa Turun syöpähoito houkuttelee sitten muitakin EU-kansalaisia. Ja tällaista pikkusen on jo tapahtumassa. Helsingissä on parempi. No, minä en tiedä, kummassa on parempi, mutta ja sitten, tai tiedän, että yhdessä Kiilissä on pystytään tätä punkin puremaan, analysoimaan, hoitamaan paremmin kuin missään. Että tämmöinen, mutta en usko siihen, että tämmöinen ihan lonkkaleikkaukset ja monet muut semmoiset kohtuullisen tavalliset operaatioonit, niin ihmiset kulkevat eri maiden välillä, että ne tehdään. Ja Suomessahan on nyt tehty näin, että siihen tarvitaan erityinen sitten lupa ja se korvataan sairausvakuutuksen kautta. Ja on tehty sellaisia kuitenkin päätöksiä, että niiden käy sen periaatteessakin
muiden maiden terveyspalvelujen käyttäminen ei ole mitenkään hirveän yksinkertaista. Se on periaatteessa tärkeä uudistus ja jokainen maa sitten omalta osaltaan on jo miettinyt sitä, että miten siihen valmistaudutaan. Joo, kuskuteltiin jo vähän Sirpakas liittovaltiosta ja sillä ajatuksella, että se on hyvä sitä, tässä kun niin voimakkaasti vastustetaan, niin voi sitten, kun semmoinen ei tule koskaan toteutumaan näin näkymin, niin voi sitten lastenlapsille sanoa, että olisi tärkeää, että olin siellä estämässä tämän liittovaltiokehityksen. Tämä joku mörkö on niin kuin hyvä luoda, eli toki tässäkin tätä on käytetty hyvin vastuuttomasti, ei ole nyt ajan säästämiksi mainitsematta, mutta myös parlamentissa työskennellinen suomalainen kirjoitti kirjaa siitä, että jos Lissabonin sopimus hyväksytään, niin se on ikään kuin sitten liittovaltiotie ja näin edespäin. Mutta näyttää, että siinäkin tilanteessa taas siis on tullut uusi tilanne ja näin ei enää hänkää sitä asiaa näin. Eli kyllä tämmöistä möröistä pitäisi päästä asioista keskustelemaan. Ja nimenomaan sieltä, mikä on unionin toimivaltaa ja miten tämän toimivallan suhteessa unionin voitaisiin kehittää. Ja toki sitten se on myös aiheellinen keskustelu, että pitäisikö jollakin alueella antaa unionille lisää toimivaltaa. On ollut tässä kohdassa melko tiukka ja ehkä muistan, että Yle teki 2010 tämmöisen tutkimuksen meidän äänestysten pohjalta ja en tiedä onko ylpeä edes otsikosta, mutta otsikko meni, että Takkula on jopa jyrkempi kuin Soini. Eli olin tiukemmin, Soini oli sosiaaliturvassa lipsunut, että hän halusi yhteistä sosiaaliturvaa unionin sisällä. Mä taas itse katson, että sosiaaliturva on jokaisen jäsenmaan oma asia ja siinä ei pidä lähteä liikkumaan. Mutta näin on nyt lähdetty ja mitä tulee tähän sosiaaliturvaan koko EU:ssa, niin itse näen niin, että meillä on ollut kotimaassakin ongelmia sen pohjalta, että niitä maksusitoumuksia, kun näin vanhana Lapin miehenä, että kun eteläsuomalainen on kaatunut tuolla saariselällä, tai langennut saariselällä, se voidaan tulkita monella tapaa, mutta joka tapauksessa niin hankala on löytää maksusitoumusta, kuka sen hoitaa ja maksaa. Kyllä mä pelkään tässä myös sitä, että kaikki potilastietojärjestelmät ja muun päin, siellä on yksityisyyden suojaan liittyviä kysymyksiä, ei ole ihan helppoa. Siksi sosiaaliturva äänestin tätä uudistusta vastaan, olisi pitänyt säilyttää kokonaan kansallisesti käsissä. Vakuutusperusteista ja muuten se on onnistunut tälläkin pohjalla niin kuin kuormien hellittäminen tai toisten auttaminen, mutta ei näin. Tuohon vaaleihin keskusteluun, niin kyllä mä pelkään, kun tämän päivän uutinen, että kuntaministeri on nyt ehdokkaana. Tervetuloa mukaan. Mutta luulen, että melko monessa vaalitapahtumassa puhutaan Suomen kuntakentästä ja sen muutoksista ja puhutaan sotesta. Ja olen ihan varma, että useammassa keskustelussa joudun vastaamaan, niin olenko Naton puolesta vai olenko Natoa vastaan. Ja tämän tyyppistä kysymyksistä, onko Euroopan unionilla ei ole minkäänlaista toimivaltaa. Mutta tässä niin toivoisi, että meillä olisi kriittisempää mediaa, joka nostaisi näitä asioita esille. Ja niin kuin sanoin, että meillä vaan pyritään tämmöiseen kahtiajakoon polarisaatioon. Osa ehdokkaistakin pyrkii kahtiajakoon ja polarisaatioon, millä vaan niin kuin haetaan ääniä. Ja sitten mä oon surullinen siitä. Mä luulen, että kaikki me, jotka ollaan tässä, me ollaan ihan tosissaan pyrkimässä Euroopan parlamenttiin. Me ei pidetä sitä minä ponnahduslautana ehkä eduskuntavaaleihin tai mahdollisesti komissioon tai jonkin muuhun merkittävään tehtävään ja näin edespäin. Me ollaan pyrkimässä sinne hoitamaan asioita. Ja tämäkin on yksi tämmöinen keskustelu, että nyt media pyörittää vaan näitä, jotka käyttää tätä parlamentin ehdokkuutta niin ponnatuslautana johonkin muuhun tehtävään kuin parlamentin jäsenille. Ja jotenkin tässäkin pitäisi päästä puhumaan niistä asioista niiden oikealla nimillä. Ehkä vielä, kun eilisen päivän on vastannut tämmöiseen amerikkalaiseen, ja tämä kaikki, mikä Amerikassa kirjoitetaan, on tietenkin totta, niin siellä on kerrottu varmana tietona, että mikrosiru tulee kaikille lapsille, jotka syntyy vuonna 2014 Euroopan unionissa ja näin edespäin. Isoveli alkaa valvomaan ja siinä osat kristillisiä piiriä näkee nyt sitten ilmestynyt kirjan pedon ja sen merkin toteutuneen ja näin edespäin. Ja näitä on tässä pari päivää selvitellyt. Mitään tämmöistä lainsäädäntöä ei ole tulossa, ei ole edes hankkeilla. Ja tämäkin on yksi sitten tämän tyyppistä disinformaatiota vastaan taistelu, mikä menee tuolla kuin kuumana läpi eri puolella. Tämä oli hyvin vakuuttavasti kirjoitettu artikkeli, missä tämä perusteltiin, mutta näiden kanssa taistelu. Mikä tulee pankkivalvontaan, niin Sirpa on tässä, meistä on siinä valiokunnassa ja pystyy sen kertomaan parhaiten, niin oikeastaan siirrän puheenvuoron sinulle. Lyhkäisesti, se on tämä pekkaisuusikeskustelu liittovaltiosta, joka on hankala.
Yhdysvallat on liittovaltiomalli. Silloin muutetaan tapaa, miten päätetään jäsenmaat ja neuvostoarvojen sieltä kokonaan kartalla. Nyt sellaista muutamaa satunnaista ajattelijaa politiikan ulkopuolella, mutta kukaan ei olisi esittänyt. Vaan tämä keskustelu käy siinä, mistä asioista nykyisellä tavalla päätettäisiin yhdessä. Kun nyt päätetään jo markkinoiden asioista, niin pitäisikö päättää myös ihmisten oikeusturvasta vähän enemmän, vaikka syrjimisen suojasta, tai vaikkapa niistä verokysymyksistä, niin että niistä voitaisiin päättää nykyisellä tavalla enemmistöllä. Ei siis muuteta päätöksentekojärjestelmää. No, tähän heti sujuvasti liittyy potilastietojärjestelmä. Terveys- ja sosiaaliasiat ovat myös hallitusten välistä. Eli siellä voidaan edetä vain silloin, kun se yksimielisyys jäsenmaiden keskuudessa löytyy, niin valtaosassa kysymyksiä. Tämä uusi potilasdirektiivi, oikeus liikkua, mikään tutkimus ei osoita, että ihmiset siihen kyseessä keskenään sairaanhoitopiiristä toiseen saatiin ympäri Eurooppaa, paitsi jos akuutti tarve, joka on myös se kynnys saada siihen korvaus. Väitän, että Suomen järjestelmä, jossa meillä tarjotaan vain yksityisen sairausvakuutuksen taso, tulee, eli se Kela-korvaus tulee vielä kaatumaan jossakin vaiheessa. Se on väärä, se ei ollut se direktiivin tarkoitus, vaan silloin se pitäisi olla sama hintaista kuin julkisella. Ei tule isoja paineita, mutta harvinaisissa sairauksissa tärkeää. Puhutaan erikseen sitten tästä potilastietojärjestelmistä ja siihen liittyvästä ehdottoman vaadittavasta harmonisaatiosta, kun nyt ei edes terveyskeskus ja keskussairaala puhutakaan yliopistojen järjestelmät puhuu keskenään. Saati sitten, että ne toimisi Espanjassa. Ja tätä ei voi tehdä ilman tietosuojaa. Ja tätä ei voi tehdä ilman, että EU:ssa tehdään yhteiset päätökset. Ja tätä ei voi tehdä ilman, että jäsenmaat siitä sopii. Eli se on kuule kaukana ennen kuin siellä ollaan, mutta se olisi järkevää. Pankkivalvonnasta lyhyesti. Tämä on yksi asia, jossa parlamentti ja EU on onnistunut. Maistus- ja talousrahasian valiokunnassa on nimenomaan tätä finanssipuolta. 28 uutta lakia. Luottoluokittajista, pankkien pääomavaatimuksista, tarkastusmetodeista, markkinaväärinkäytösdirektiivistä, kaikesta tästä. Niin mä voin sanoa, että kyllä, aikaisemmin se oli juuri tämä ongelma. Nyt se alkaa olla jotakuinkin keskitetyllä valvonnalla kunnossa pelisäännöt, miten asioiden pitäisi olla, miten niitä valvotaan ja minkälaisilla resursseilla ja mahdollisuus puuttua. Ongelma ja työn alla tällä hetkellä on, miten tehdään se mahdollinen konkurssiselvitys, tilarahoitus, siitä vielä kiistellään. Ja iso ongelma, joka jää kesken, on kaksi. Yksi on varjopankkitoiminta, eli vaikka markkinarahasto tai vaikkapa jossain sitten luotto jostain kaupasta, joka ei ole pankiksi rekisteröitynyt. Miten sen riskejä säädellään? Ja sitten tämä, mistä itse asiassa liipuhuu, se oli sanottu liikaisen pakettiin, eli erotetaanko investointipankkitoimintaa ja tätä normaalia pankkitoimintaa. Sille ei näyttänyt mitään tulevaa. Eli siellä on kolme isoa riskiä, jotka jää seuraavalle kaudelle. Kiitoksia. Mä pahoittelen niin, mutta me painaan nyt kassa kiinni. Ja kiitetään nyt meidän ansiokkaita avustajia. Yleensä ei ole niin hyvin jaksanut, kun teemme tiedätte, on monilla vielä kiinni. Totella ei ollut kulmia ihan sitten, että on alusta asti. Ja jos on jotain kysyttävää, niin varmaan kaikkien puolesta voi sanoa, niin olkaa nyt ihmeessä yhteydessä, pistäkää sähköpostia tai jotain. Kyllä. Kunnallisvaaleissakin vastataan siitä, mitä mieltä ollaan Natosta. Et se voi olla, että se on joillekin tärkeä tieto, niin kuin ylipäätään. Joo, kyllä. Jos Sakista kiinnostuneet, ottakaa tästä lautaa, nappuloita, lehtiä mukaan. Kyllä. Missä sä olet tätä toivoa? Joo, ei kyllä.
kerrosta. Täällä on EU-mestaruuskin. Okei, joo. Otaksä sopinoin, mitkä jäädät?